heti löydä. Sitten tää tytöt, joo. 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 Okei. Mä katsoin tätä verta vaan jännä. Tää oli se kulma, mitä tää oli. Arvaa, te olitte, onneksi mä otin ne isommat hakit mukaan sieltä tallilta, tai annoin noitte kuljetusta. Mitkä mä olin varannut sinne autoon? Kotinillisiä. Joo, just. Nyt on ne isot jätikät siellä. Kuulti. Ei pitäisi olla vaan. Ei olla. Joo, se on ollut idonkaan ongelmaa. Ja rapsukon tulos 05.